Väinö Linna muutti tähän Nyyrikin tielle Tuntemattoman sotilaan ilmestyttyä 1955. Ja tämä oli hänen ensimmäinen omistusasunto, eli se oli siis niin kuin merkittävä sosiaalisen tason nousu, kun hän tuli tähän. Ja tässä alkoi sitten, ei aivan heti, mutta vähän myöhemmin, alkoi Pohjantähti-trilogian kirjoittaminen. Ja sitä hän kirjoitti sitten tässä ja osittain Käkisaaressa, jonka hän oli hankkinut samoihin aikoihin. Ja tässä asunnossa hänellä sitten kävi paljon tuttuja, ja tuttuja oli tullut tietysti lisää kaiken aikaa. Ja eräs näistä uusista ystävistä oli arvopoika Tuominen, Kansanlehden päätoimittajaksi tullut vanha sosiaalidemokraatti. Ja nämä keskustelut Tuomisen kanssa oli Linnalle erittäin tärkeitä ja antoisia sen takia, että Tuomisella oli pitkä historiallinen perspektiivi. Hän oli siis tullut Venäjältä, kuvasi näissä kohumuistelmateoksissaan aikaa Venäjällä, mutta hän oli muistikuvia kansalaisuudesta asti. Ja kun hän keskusteli Linnan kanssa, niin aivan varmasti Linna sai paljon virikkeitä näistä Tuomisen muistelmista. Väinö Linnan ensimmäinen kirjallinen ympäristö täällä Tampereella oli Nuorenvoiman liitto, jossa hän tutustui erilaisiin eri taiteenaloja harrastaviin ihmisiin. Siellä oli kuvataiteilijoita, valokuvaajia, lausujia. Ja ensimmäinen ihminen, joka kirjoitti romaania, hän Linna tapasi semmoisenkin veturinkuljettaja Utriaisen, joka ei saanut kuitenkaan romaania valmiiksi. Ja tässä ympäristössä hän tutustui myös Helvi Lehtoseen ja hänen miehensä Unho Lehtoseen. Ja tämä ystävyyssuhde sitten säilyi koko elämän ajan. Aivan ensimmäiseksi me mieheni kanssa tutustuimme Väinö Linnaan siinä Nuoren Voiman liiton yhteydessä. Mieheni oli ollut jo tulenkantajien aikana sitten tässä Nuoren Voiman liitossa, mutta sehän tietysti nukahti sitten siinä sodan aikana ja sitten virisi sitten sodan jälkeen, ja se oli aika virkeä tässä sitten kaikki semmoinen kulttuuritoiminta sodan jälkeen. Niin siellä ensimmäisen kerran hänet tavattiin, no sittenhän meistä tuli pikkuhiljaa ystävät. Hän sai sieltä näitä kirjallisia tuttavia. Esimerkiksi Harri Kaasalainen tuli ystäväksi sitä kautta. Ja Harri Kaasalainen sitten tuli sinne Nuoren Voiman liittoon sillä tavalla, hän oli hirveän nuori siihen aikaan. Niin kun tämä Helvi Jokinen toimi tuolla Tampere-seurassa ja kirjoitteli sinne Tampere-seuran lähteen, ja hän oli jossain semmoisessa tilaisuudessa. Ja ilmeisesti herätti niin paljon huomiota sillä olemuksellaan, ja oli, hänellä oli varmaan jotain runojakin jo silloin, niin Helvi Jokinen toi hänet sinne. Ja sitä kautta hänestäkin tuli sitten niin väpin tuttu. Ja Viita tuli myöskin sitä kautta. Paljon juuri näitä, jotka en kaikkiaan niin muistakaan. Joskus käsiteltiin jotain luettua kirjaa ja puhuttiin yleensä nyt sitten kirjallisuudesta. Mutta oli myöskin semmoisia, että kun me kirjoitettiinkin jonkunnäköisiä pätkiä. Joskus annettiin joku aihekin ihan niihin tapaamisiin. Ne oli muuta siihen aikaan tuossa, se oli Tuotannon ravintola, mikä siinä nyt sitten tällä kertaa on. Eihän siinä ole ravintolaa nyt, sillä kabinetissa me kokoonnuimme. Ja siellä me tulimme sitten tutustumaan kaikkiin näihin, jotka nyt sitten vallankin kirjallisuutta harrasti. Niin näissä merkeissä. Niin kuin Viitaankin. Mutta silloin kun Viita oli, niin kyllähän sitten melkein kuunneltiin Viita. Monta kertaa meni aamupuolelle. Hyvänen aika. Töihin piti aamulla lähteä. Ja mutta ei Väpi hirveän usein siellä ollut, koska hänellä oli vuorotyö siihen aikaan vielä. Ja sitten
kun hän alkoi kirjoittaa sitä tuntematonta sotilasta, niin sehän vei hirveästi hänen aikaansa. Että siihen aikaan varmaan niin kuin useimmin me sitten tavattiin väpiä, että kun hän oli kirjoittanut niitä, niin kun me illalla mentiin, hän luki meille niitä, mitä hän oli saanut aikaa, ja naurettiin tietysti. Ne oli tavattoman mielenkiintoisia kuunnella. Eihän silloin Pohjantähtikirjoja kirjoittaessaan enää lukenut niitä niin sanatarkasti kuin silloin, kun hän teki Tuntematonta sotilasta. Mutta kyllähän niistä keskusteltiin, koska hän sai niistä sitten näitä tietojakin sitten mieheni kautta. Mun mieheni hän on elänyt pikkupoikana siihen aikaan, kun tämä kansalaissota, tai miksi se nyt sanotaan, niin, ja hänen isänsä oli kuollut tähän, näissä melskeissä. Niin että niillä oli varmasti hirveän paljon keskenään näistä puhetta. Linnasta tuli äärettömän rikas sitten näiden kirjojensa takia. Mutta kyllä he oli äärettömässä köyhyydessäkin silloin alkuaikoina. Silloin kun Väpillä oli tiukkaa, niin hän tuli kyllä sitten minun mieheltäni hakemaan. Että heillä oli kuitenkin niin hyvät ne suhteet, että oli hyvä, kun pystyimme auttamaan. Mitä rikkaita oltu.